Noin. Sitten käyttöönottovaihe tässä alkaa olemaan niin kuin lähellä. Eli tuosta pistän tuohon sähköpäälle tähän mun testialustaan. Sitten tuosta päikytkin päälle, ohjaussulake ylös. Niin mä nyt sit en pistä näitä vielä päälle, ihan tahallaan. Ja mä testaan, että toimiiko tämä ohjauspuoli nyt sit ylipäänsä. Okei. Okay. Tuossa kun painaa, pitää sit tuosta lamppu syttyy. Kyllä, toi. Noin, pois. Täältä syttyy toi oikealla menee. Okei. Sitten tämä päälle, niin nyt ei pitäisi saada painettua sitä niin kuin lennosta oikealle. Kyllä. Jos pistää oikealle, niin ei myöskään näin. Se on tossa. Sitten tässä nähdään semmonen asia. Semmonen sanonta oli, kun rele vetää, niin se on just tämä näin. Että tossa painaa näin sen päälle, niin se meni tämän sisälle se juttu. Se on se releen veto, se on niinku toi. Tosta pistää pois. Nyt se ei ole vetäneenä, nyt se on. Et semmoista niinku toista vaihtoehtoa ei ole mikään puoliväli. Ei niinku käy. Sitten toi toinen tossa. Siellä menee vähän puolella vuoden perään. Vaihtaa suuntaan. Okei. Okay. Tämmönen sivujuoni. Noin. Sitten tosta. Vikari ylös. Totsi ylös. Ja sitten tosta mä pistän sen tähän kohtaan. Näin nähdään mitä tapahtuu. Et tästä kun mä nyt sitten painan sen tosta koneen päälle. Tuon kone, merkkivalot, paneeli, tosta eteen. Noni, lähti kone päälle, toista vaan. Sitten tosta pois. Sitten tosta toiseen suuntaan. Näin. Ja vielä testaa se homma. Pistän tosta se käyntiin nyt sitten tonne suuntaan ja ei pysty vaihtamaan suuntaa lennosta. Nyt kun se tuossa pyörii näin, niin se olisi nyt tuossa vaihdettavissa suunta, mutta en mä sitä vitti koittaa ihan tahallaan siellä. Että ettei mitään käy. Kyllä. Että semmonen homma. Aikamoinen työmaa oli, mutta tästäkin selvittiin. Jatkovideot on tulossa jollakin tavalla. Virtojen mittauksia, vaihdellaan vähän ohjauksia ja niin poispäin.